No mä päädyin Syke-elokuvaan silleen, että mua pyydettiin ja sitten mä sanoin, että kyllä, tulen mielelläni. Syke-sarja ei ole mulle entuudestaan tuttu. En ole nähnyt sitä ja se oli mulle oikeastaan aika mielenkiintoinen kokemus tulla elokuvaan, jolla on niin tavallaan lähtökohtaisesti sillä universumilla niin iso fanipohja ja että sillä on ladattu odotuksia. Syke-porukkaan hyppääminen oli erittäin mukavaa ja luontevaa ja mut otettiin avosylin vastaan.